Remo täällä ja siihen pisteeseen on tultu, että kutosdivariin pitäisi lähteä tahkoomaan. Jälleen kerran näistä YouTube-videoiden muodossa esitetään alku- ja loppuhuipennus. Alkuhuipennuksessa kaksi ekaa peliä ja se on mitä niissä käy. Ja loppuhuipennus sitten, kun mulla on kasassa joko 8 tai 9 pistettä tästä divisioonasta, niin sit lähdetään rekordaamaan siitä se viimeinen puolikas tästä kutosdivarista. Joukkue on sama, aika lailla tässä. Ja tää on MM-sarjan osa numero 9. Matka on tämmönen pitkän oloinen, mutta ne totuudet siitä, että minne tullaan tässä päätymään, niin ne on sitten näkyvillä vasta siellä osissa 19 tai 18 tai ehkä 17kin aikaisintaan. Torf Ra 3-1 vastaan ekaan peliin kutosdivarissa. Ja se löytyy Mark Edward Vlasic. Jotenka tossa näkyy nyt sitten, että vieraspaita on vaihtunut siis CHL-vieraspaitaan ihan vaan nostalgian vuoksi oikeastaan. En mä mitään muuta sille syytä oikein keksi tässä. NHL-14 ajat tulee mieleen. Se edellinen paita siinä luki RC, mut kuitenkin se näytti niin laimeelta suhteessa näihin CHL-paitoihin. Sitten lähdetään liikkeelle. Clutterbuck, Kessler, Landeskog. Hyvin eritasoiset pelaajat sillä siellä. Kärsivälliseltä näyttää ainakin äijä tässä heti alkuun, elikkä tästä on tulossa varmaan kutosdivarin veronen matsi sitten sinällänsä, että vastukset ei josta samaa tasoa kuin ne oli vielä seiskadivarissa. Jai. Ja siellä on aika maali ylivoimalla tosin. Mutta vaan timerikki toimii joskus näköjään. Hyvin harvoin suhteessa 16, mutta kuitenkin. Silti pääsi sieltä. Ja 2-0 ujoutus heti seuraavasta vaihdosta. Kylläpäs nopeasti pääsi tää peli levähtämään. Nyt on kyllä läpi nieto. 90 nopeus, not bad. 3-0. On se nopeat. Rebound taktiikka. Ei siinä ollut ihan. Nyt on kyllä maali. Paitsi että silläkin oli kyllä vähän liian kovaa syöttöapua tuossa. Se yritti ihan varmana syöttää tuolle jätkälle, joka enemmän oli tuossa maali edessä. Okei. Tätä mä en kyllä syössin kuitenkin. Se olikin se eka erästi siinä. Olisi kyllä ollut paikkoja enempääkin kuin 3-0. Katsotaan, tuleeko se kostautumaan. Jätkä ei paljon vedely. Silti pääsi Kaborkin läpi. Joo. Epp. Pitäis vaan pitäytyä nyt niissä rystyveiveissä. Et saanut kiinni. Ja se oli maali. Rystyveivit vaan onnistuu tällä hetkellä ihan älyttömän tehokkaasti. Rebound taktiikalla. On tää rebound taktiikka kyllä loistavaa. Patanen. No ei, ois kyllä ansainnut tulla noilla vielä maaliin. Joo, sit mun 5-1 menee päälle, eikä tee mitään ihmeellistä, koska kämppel. Pääsen. Team Wheel. Tadaa! Ja näin on taas kiekko sisässä. On se vaan niin OP:ta. Et kai nyt sen täällä on lähdössä. Onhan nuo numerot kyllä semmosia, että ei tosta nyt ehkä kannattaiskaan. Mut ne coinsit. Jos niinku päättää peli, niin kyllä sitä sitten ne coinsit, niin ne on kyllä arvokasta kamaa tässä pelissä, että suosittelisin ennemmin, mutta se on ihan oman päätöksen vallassa, että pystyykö pitämään hermot kasassa siinä. Siitähän se kai on kiinni pääosin. No, mutta se oli se eka peli, ekat pisteet siitä saatu. Ja rahaa tilille nyt sitten 23,5 tonnia ja sitten tulikin näköjään se sopimusdilemma. Legitiltä näyttää. Toisen peli vastaan Puutarha kutonen. Sillä on ECHL-logo, jotenka siniset tolpat odotettavissa myös vieraissa nyt siis. Sillä on joku Max Paskaretti siellä. Ai että, se oli kyllä hyvä nimi, minkä mä kuulin. Mä en tiedä, se laittoi joku mun video kommentteihin sen. Se on kyllä hyvä nimitys. Liittyy kaikkeen muidenkin legendaaristen niinku keittiön ja Zaussin joukkoon. Johnson on myös aika legendaarinen. Kosuuresta pamautetaan aloitusvoitto siitä yllättävän helposti. Ja aha, no niin, katsotaas mitä tää jätkä hoitelee. No ainakin hulluja veiviä nähtävästi. Heti eka paikkaa, sitten pistäkää sisään. Oi, ja ei hyväksytä mitään. Kyllä pitäis tommosen ammatillinen paskamaali kyllä hyväksyä. Sitä on yksi realistisimmista maaleista, mitä mä oon NHL:ssä nähnyt. Nyt, älä nyt tee tätä mulle. Hyvä alku vai nyt. Hyvä paikkakin vielä sitä ihan puoli ilmatteeksi, mutta ei tehnyt. Okei, no. Tää on kyllä kovin vastustaja vähän aikaa. Puolustuspeli.
on tota luokkaa, kun ei mene. Sitoo manuaalisesti laitaan. Ja 1-0 siitä. Yes, yes, psis jepulis näin. Sessions, viivalämärit vaan toimii. Joo, Helmi, se on kyllä... Se on kyllä nyt sillä viisi, että et osu Lindholmin kiekkoon. Eikä mennyt erän loppuun sitä. Sitä mahdollisen tärkeää maali, ai! Vain 1 maali, vaikka laukaukset 11-2 ja hyökkäys on aika 3-1. Melkein puoli. Tingitään vähän. Oi voi, oi voi. Ei oo totta! Ohjauksella. Ohjauksella. Menis nyt joskus. Ja näin 2-0 vihdoinkin siitä armottoman pyörityksen päätteeksi. Joku Gibsoni sillä maalisella. Mä nyt jyrätän tätä tällä hetkellä, mutta kun ei mene sisään nyt niin semmoisella tahdolla kuin haluais. Oi voi, oi voi. Oi ja voi. 3-0. Pomppas matkaa. Kerrankin meni syöttö oikeesti läpi. Semmosen niinku NHL 15 PS3 mallisesti. Silloin kun meni kaikki syötöt vielä läpi kaikesta mahdollisesta. Pikkuhiljaa alkaa oikein nauttia siitä, kun tekee paskamaaleja. On siitäkin tämmösenkin kehityspisteeseen tultu. Kalas. Oho. Siis aivan liikaa tilaa. Ei tommosta voi jättää hyödyntämättä. Mene, mene vaan. Joo, tää on taas tämmöstä. Tämmöstä ei tämmöttiä. Jahas. Kattoo näitä tilastoja kahden jälkeen. 27-4 vedot. Herrökö. Mitäs nuo piikit tuolla noo jo? Hyi. Silloin kun mä kinon. On kyllä tiimi taas maksanut maltaita. Nyt ois kyllä tilaa. Talbot ottaa. No, mutta eipä tehnyt. Heittäis nyt vaan maalille. Se riittää yleensä. Noin, vielä yksi PM siitä lisää. Ja rebound taktiikka toimii taas. Oi voi. Ai ai. No, anna nyt kiekko tänne. Pääsit joskus ylivoimalla. No kiva, 1,2 minuuttia jäljellä. Ja siinä olikin sitten nää pelit tältä erää jälleen kerran. No mutta. Tästä näin kun otetaan vielä yksi aloitustappi. Joo ja kyllä pomppii. Niin voidaan sanoa, että näkemiin tältä erää taas vaihteeksi, että semmottia matsia. Siis, että näin, että näin. Kyllä nyt on parantunut peli sitten huomattavasti tässä viime aikoina myös niinku on-kamera. Tosi siihen mitä se oli myös off-kamera aikaisemmin. Hyökkäys 100%. Näyttääks niinku automaattisesti, että se on 100%, jos tekee vaan tarpeeksi maaleja. Mut vähän tuntuu siltä. Mutta noin statsit kyllä aika jyräykset. 1+4 Kessler. Kessler on niin biisti. Mut se oli kyllä siinä. Loppas.